tykkään työstäni, että tosi monipuolista tämmöistä nikkarointia erilaisissa työkohteissa. Et meillä on saneerauskohdetta, uudistyömaata ja tämmöisiä modernisaatiotyömaita. Ja tykkään myös siitä, että jos sulla on työjohtajan kanssa hyvä luottamussuhde, niin semmoinen vastuu ja vapaus kulkee aika kivasti käsi kädessä meillä. Moi, Lehtola Joona, koneella hissiasentajana. Asennuksessa mä huolehdin hissin asennuksen alusta loppuun, että alussa on hyvin paljon just tämmöistä mekaanista asennusta, että hissikorin rakentamista ja moottorin asennus kuilun yläpäähän ja sitten tasonovia ja korinovia. Ja loppuvaiheessa iso työvaihe on sähköistys ja hissin käyntiinajo. Hissi vielä sitten tarkastetaan ja luovutetaan kunnossapidon puolelle. Yleensä työskennellään yksin, mutta sitten jos on just jotain vaativampaa asennustoimintaa tai tämmöistä, niin sitten kaksinkin ja tarvittaessa kolminkin, mutta pääsääntöisesti työskennellään yksin. Paljon on asennuspuolella mekaanista työtä. Et meillä on toki hyviä menetelmiä, millä just raskaita painoja nostellaan ja menetelmiä niihin, mutta maastavetoliike on aika tyypillistä, että joudutaan nostamaan laatikoista tavaraa ja tuomaan sitä sitten hissikuilun eteen. Tyypillinen työmaa kestää noin kuukauden, että tietysti riippuu täysin, että minkälaista laitetta asennetaan ja kuinka korkea rakennus on, että kuinka paljon sinne tulee just kerroksia ja minkälaisia lisätarpeita asiakkaalla on, että lähdetäänkö sinne tekemään jotain spesiaalimpaa, mutta kuukausi voisi olla aika lähellä tuommoista normaalia asennusaikaa. Koulusta työhön siirtyminen tapahtuu tälleen, että se koulu on jo itsessään hyvin tämmöistä oppisopimustyyppistä, että työmaalla työskennellään noin 70% kouluajasta ja siitä oli sinänsä helppo siirtyä sitten suoraan ihan itsenäiseen työskentelyyn työmailla. Voin suositella hakemaan ihan lämmöllä koneen teollisuusoppilaitoksen, että todella käytännönläheinen koulutus siellä sitten alan huiput sua kouluttaa, että suoraan valmistaa sut työelämään ja toimii myös hyvänä ponnistuslautana, jos on mielenkiintoa lähteä koneen ulkomaan hommiin.